Täällä ollaan hotellissa, nyt mennään ulos. Täällä Jaakko pesee penkkiä. Tuolla on Ostiassa tämmöset hotellit on näkymässä tänne kadulle päin. Tää on hotelli Belvedere nimeltään. Tuolla näkyy meri. Siellä niin. Tää on järjettömän hyvä juosta. Oh, tää on ihan virkeä. Hyvin menee. Joo. Juoksu jatkuu. Tiberias joki. Tuolla on nähtävissä. Ja vähän.
kauhean. No niinpä, siis treeni meni. No siitähän se ihan, että tulee sitten noita mäkeä hallita enemmän tänään. Kyllä. Kato, itselle kuva. Oho. Mutta nyt on, kato. Tässä voi mennä 360. No niin, arvoisa videopäiväkirja, olemme täällä Montenegrossa Tirreniässä. Mäkitreeni tuli äsken tehty ja sen jälkeen naukkaillaan tuossa vähän jäätelöä. Mitäs Jaakko oli vähän jalkakipeä, ettei tänään juosta? Joo, no sitäkin enemmän valokuvia tuli otettua. Että kaikin puolin ihan valoisa reissu ja tuolla on luostari ja näkymät on kyllä kohtalaisen hieno. Luostarin sisäpuolelta tämmöistä näkymää. Vähän niin kuin luolassa olisi.
sinne alkaen. Poistaa luostarista, laskeudutaan tämmöisellä rissillä tai junalla tänne Laakson pohjalle. Jaakko kuvaa. Minä myös.